Tervehdyksiä tänään kanavan seuraajat. Tuossa katsoin juuri mielenkiintoista otsikkoa. Siinä puhuttiin siitä, että Petteri Orpon, nämä puolueessa, jotka tuntevat Petteri Orpon, että he kertoisivat, mitkä ovat Petteri Orpon hyvät ja huonot puolet. Ajatelkaapa sitä asetelmaa ihan oikeasti. Jos me siis esimerkiksi tämä toimittaja Haapala, on sieltä, kun hän siellä juttelee näiden poliitikkojen kanssa. Ja jokaisessa puolueessa on sellaisiakin, jotka kertovat vähän ö, semmosta, valottavat eri puolelta näiden poliitikkojen toimintaa. Ja Haapala tietää, että siellä on todella härskiä toimintaa koko sen poliittisen kentän yli ja ali. Esimerkiksi Sanna Marinista Haapala tietää, että hän on ihan erilainen henkilö, mitä hänestä annetaan kuvaa. Hän on häikäilemätön, itsekäs, tämmöinen, joka junttaa asioita ohi kaikkien. Hän kilpailee presidentin kans, kanssa valtaoikeuksista, kaikkia mahdollista tällaista. Se olisi hyvin mielenkiintoista, jos Haapalakin uskaltaisi näitä puhua. Mutta silloin se katsottaisiin varmaan poliittiseksi vaikuttamiseksi. Mutta siis se ongelma meillä on, että kukaanhan ei ole täydellinen, mutta sellaiset piirteet, mikä näissä politikoissa on, tämmöiset häikäilemättömät piirteet, niin ne olisi hyvä meidän kaikkien tiedostaa. Ja sen takia poliitikot pitäisi saattaa vastuuseen niin, että he eivät voi tehdä mitä vaan. Eli että siellä kulisseissa. Ei voi tehdä sellaisia junailuja, jotka ovat esimerkiksi Suomelle vahingollisia. Tämä Jyrki Lehtosen kolumnissa mainittiin joitakin asioita, mitä tässä on Suomelle vahingollisia asioita tehty. Niitä on tehty iso joukko. Esimerkiksi se, että ei tätä työmarkkina työmarkkinahommaa voinut poliittisista syistä hoitaa tai hallitus asiallisesti. Asiallista olisi, että olisi veroja alennettu niin, että se olisi vastannut näitä palkankorotusvaatimuksia, eikä olisi syntynyt mitään palkankorotusautomaattia, jossa jokainen ala kilpailee toisen alan kanssa, ja yleiskorotus nousee ja nousee, ja aina saadaan päälle yleiskorotuksen jatkuvat ristiriidat ja tappelut, inflaatio nousee ja hallitus ei tehnyt asialle yhtään mitään. Siis tämä on käsittämätöntä, että meidän media ei edes kaivele tällaisia asioita, jotka vaikuttavat meidän kaikkien hyvinvointiin. Ja samoiten, mutta näitä nyt on asioita hyvin paljon, mutta siis se perusasia on se, että nämä toimittajat, poliittiset toimittajat, niistä rohkeimmatkaan, ei uskalla oikeasti käsitellä niitä arkoja asioita, mitä siellä on. Haapalaki esimerkiksi todella tietää. Hän tietää sieltä kulissien takana olevia asioita, jotka pistäisi asiat aivan uuteen näkökulmaan. Mutta hänkään ei, hän ei selvästikään tykkää esimerkiksi perussuomalaisista, joten hän ei halua paljastaa kokoomuksesta tai sitten muista sellaisia, jotka sataisi sitten perussuomalaisten laariin. No tämä on tietysti ymmärrettävää. Kukin ajattelee, poliittiset tuota, toimijatkin, ja, ja nämä, nämä on tavallaan nämä poliittiset toimittajat ikään kuin poliitikkoja itsekin, koska he voivat vaikuttaa poliittiseen päätöksentekoon, paljastamalla asioita ja he voivat vaikuttaa äänestäjiin, ketä he äänestävät. Näinhän se menee. Jäädään nyt näitäkin asioita miettimään, mitä se olisi, jos me saisimme tietää poliittisista päättäjistä oikeasti, minkälaisia he ovat. Heidän huonot ja hyvät puolensa ihan oikeasti. Ja sellainen järjestelmä, joka ikään kuin kontrolloisi, että nämä huonot piirteet, ei saa aikuttaa niin, että meidän tavallisten ihmisten täytyy kärsiä niistä päätöksistä ja huonoista päätöksistä, joka saattaa olla näiden asioiden seurauksena. Itsekyydestä, häikäilemättömyydestä, mitä poliittisissa päätöksentekijöissäkin on. Niitähän piirteitä on missä kaikissa, mutta tavallinen ihminen ei pääse tekemään päätöksiä. Ja sen takia nämä, jotka päättävät muiden puolesta, Tärkeistä asioista heille pitäisi ollakin eri kriteerit ja heidän toimintaansa pitäisi voida jollain lailla kontrolloida ja heidän pitäisi olla vastuussa, eikä totta. Mietitään näitä yhdessä näitä asioita. Voit tilata tämän kanavan, levittää näitä ajatuksia. Kanava ei maksa mitään eikä asioiden levittäminenkään. Peukuta jos tykkäsit ja minä peukutan teille ja mennään taas eteenpäin. Kiitos paljon. Hei!